Tervetuloa Kiinalaisen lääketieteen akatemian YouTube-kanavalle. Kanavan tarkoituksena on jakaa tietoa akupunktiosta, koulutuksista, kiinalaisen lääketieteen historiasta sekä modernista lääketieteellisestä tutkimuksesta. Nimeni on Mikael Ikivesi ja olen Kiinalaisen lääketieteen akatemian pääkouluttaja. Tänään tarkastelemme, mitä kaikkea akupunktiolla voidaan kanavoittaa. Kiinalaisen lääketieteen akatemia on Suomen suurin ja monipuolisinta koulutusta tarjoava akupunktiokoulu. Koulutuksessa käydään läpi akupunktion lisäksi myös muita perinteisiä hoitotekniikoita, kuten kuosaaksi kutsuttua hieronnan ja fasciakäsittelyn muotoa, moksipustioksi kutsuttua lämpöhoitoa, kuppausta sekä tuinahierontana tunnettua perinteistä kiinalaisen hieronnan muotoa, jossa yhdistyy akupainantaa ja meridiaanihierontaa. Akatemian koulutus täyttää kansainväliset kriteerit, mikä on tärkeää potilasturvallisuuden ja hyvän hoidon lisäksi myös jatkokoulutuksia harkitseville. Saamme isoimpana akupunktiokouluna usein kyselyitä koulutusklinikkamme liittyen, että voisiko akupunktiosta olla apua johonkin tiettyyn vaivaan. Usein myös koulutusta harkitsevat miettivät, millaisia potilasryhmiä akupunktiolla oikeastaan hoidetaan. Etenkin esimerkiksi hierojat ja fysioterapeuttivat pohtivat usein, kuinka paljon akupunktiokoulutuksesta olisi hyötyä omalle asiakaskunnalle tai sen laajentamiselle. Tällä videolla pyrin vastaamaan näihin kysymyksiin. Akupunktio on hyvin moniin tilanteisiin taipuva hoitomuoto. Esittelen videolla joitakin näistä yleisellä tasolla. Kun videolla kerron, mihin akupunktiota käytetään, on tärkeää ymmärtää, että akupunktio voi joissain oireistossa toimia parantavana hoitona. Välillä akupunktiota käytetään kuitenkin oireiden lievittämiseen tai muun lääketieteellisen hoidon tehostamiseksi. Se, että akupunktiolla voidaan hoitaa jotain, ei siis aina tarkoita, että ihminen paranee. Samalla tavalla esimerkiksi lääkityskään ei aina paranna vaivaa, vaan helpottaa oireita ja hillitsee sairauden etenemistä. Kaikki videolla mainitsemani esimerkit ovat sellaisia sairauksia tai oireistoja, joiden hoitoon akupunktiota oikeasti käytetään akupunktioklinikoilla, myös Suomessa, ja joiden hoitoa akatemian koulutuksessa käydään läpi. Olen ottanut jokaisen mainitun tilan yhteyteen tutkimuskatsauksen, jossa vedetään yhteen kyseisen vaivan hoidossa tehtyjä lääketieteellisiä kliinisiä tutkimuksia, jotta halukkaat voivat tarkastella myös tutkimustietoa. Käytämme koulutuksessa perinteisen lähestymistavan lisäksi lähteenä myös moderneja tutkimuksia ja pohdimme erilaisia lähestymistapoja eri tilanteiden hoidossa sekä millä lähestymistavalla on saatu parhaita tuloksia. Katsauksissa mukana olleiden tutkimusten tulokset ja metodologiset laadut vaihtelevat. Akupunktion tehosta löytyy kuitenkin jatkuvasti lisää tutkimusta, ja koulutetun hoitajan käsissä akupunktio on turvallinen hoitomuoto. Mutta mennään eteenpäin itse asiaan. Kiputilat ovat ehkä se kaikkein tunnetuin käyttöaihe akupunktiolle. Ehkä kaikkein eniten tutkimusta löytyykin tuki- ja liikuntaelimistön kiputilojen hoidon suhteen. Akupunktio voi olla lääkitystä tehokkaampaa akuuttiin alaselkäkipuun, ja siitä voi saada apua myös krooniseen kipuun. Alaselkäkipujen kohdalla, kuten joissakin muissa vaivoissa, hoitajan laajasta koulutuksesta voi olla hyötyä, sillä tutkimusten ja kokemuksen mukaan, etenkin kroonisen selkäkivun kohdalla, moksipustiolla toteutettu lämpöhoito yhdistettynä akupunktioon on vielä perusakupunktiotakin tehokkaampaa. Akupunktiosta voi saada myös apua lonkkavaivoihin sekä esimerkiksi polven nivelrikon hoidossa. Vaikka moni usein ajattelee akupunktion auttavan vain vähän aikaa, niin esimerkiksi polven nivelrikon hoidossa tutkimusten mukaan akupunktiosta voi olla apua vielä pitkän hoitosarjan jälkeenkin. Akupunktio voi auttaa myös hermostollisessa kivussa, jopa selkäydinvauriosta aiheutuvassa kivussa tai muissa hermostoon liittyvissä tilanteissa, kuten diabetekseen liittyvässä neuropatiassa.
Myös päänsäryt, kuten jännityspäänsärky tai migreeni, ovat yleisiä akupunktiolla hoidettavia vaivoja. Esimerkiksi kroonisessa migreenissä akupunktio voi auttaa estolääkitystä enemmän ja ilman lääkityksen aiheuttamia haittavaikutuksia. Myös migreenin hoidossa akupunktiohoitajan koulutuksella on merkitystä, sillä erilaisilla hoitotavoilla erilaisiin migreenityyppeihin voi olla merkitystä tulosten kannalta. Kiputilojen lisäksi akupunktiota käytetään myös monien muiden ongelmien hoitoon, kuten mielen hyvinvoinnin tukena. Psyykkisten ongelmien suhteen akupunktiota on tutkittu paljon muun muassa masennuksen hoidossa. Osa tutkimuksista käsittelee masennusta esimerkiksi raskauden jälkeen, syövän yhteydessä tai vaikka vaihdevuosiin liittyen. Myös primaarisesta masennuksesta löytyy tutkimuksia. Lievissä masennuksissa akupunktio voi auttaa itsenäisenä hoitona, mutta vakavissa masennuksissa akupunktiota käytetään yleensä lääkityksen tukena. Tällöin akupunktio voi vähentää masennuslääkkeiden aiheuttamia haittavaikutuksia, lieventää itse masennusta, parantaa elämänlaatua sekä lisätä tutkimusten mukaan myös parantuneiden osuutta. Vakavan masennuksen yhteydessä akupunktiohoitokertoja voi kuitenkin tarvita kymmeniä, vähän kuten psykoterapiaakin. Akupunktiota voidaan käyttää myös esimerkiksi lasten ADHD:n hoidossa, jolloin akupunktio voi auttaa tarkkaavaisuuden häiriöissä lääkitykseen verrattavalla tavalla tai jopa lääkitystä enemmän impulsiivisuuden suhteen. Tämä voi olla merkityksellistä, mikäli lääkitys ei jostain syystä sovi. Toisaalta akupunktiota voidaan käyttää ADHD-lääkityksen yhteydessä parantamaan lääkityksestä saatavia tuloksia sekä vähentämään lääkityksen aiheuttamia haittoja. Posttraumaattisen stressioireyhtymän suhteen akupunktio voi olla lääkitystä tehokkaampi vaihtoehto, ja sitä voi yhdistää myös terapian kanssa samanaikaisesti parempien tulosten saamiseksi. Lisäksi akupunktio voi auttaa myös esimerkiksi unettomuudessa. Myös unettomuuden hoidossa näkyy tutkimuksissa vanhan perinteen lähestymisen vahvuus, jossa erilaiset uneen liittyvät ongelmat liittyvät ihmisen konstituutioon, mieleen ja oirekuviin, joten yksilöllinen lähestyminen on tärkeää yleisten unta parantavien pisteiden sijaan. Kunnollinen koulutus tukee juuri ihmisen kokonaisuuden tarkastelua ja hoidon yksilöllistämistä juuri hoidettavalle sopivaan muotoon. Akupunktiota käytetään paljon myös miesten ja naisten terveyden ylläpitämisessä. Tästä ryhmästä yleisin hoidettava ongelma on ehkä kuukautiskivut, joihin akupunktiolla voidaan saada paljon apua. Myös endometrioosiin liittyvien ongelmien hoitaminen on aika yleistä. Nykyään on akupunktiota tutkittu yhä enemmän myös hedelmällisyyshoitojen yhteydessä, ja akupunktiolla ollaan voitu tutkimuksissa osoittaa olevan mahdollisia hyötyjä lasten saantiin IVF-hoitojen yhteydessä. Myös miehille tyypillisiä vaivoja, kuten potenssiongelmia, eturauhasvaivoja ja ennenaikaista siemensyöksyä, voidaan hoitaa akupunktiolla. Monia videon katsojia saattaa yllättää, mutta akupunktiota käytetään myös monien vakavien sairauksien tukihoitona. Akupunktiosta voi olla apua muun muassa aivohalvausten kuntouttamisessa. Tutkimuksissa on nähty mahdollisia hyötyjä esimerkiksi motoriikassa, kognitiossa, masennuksessa, kivussa ja spastisuudessa, ja näin se on tukenut aivohalvauspotilaiden päivittäisissä toimissa pärjäämistä. Yleisen kansantautimme sepelvaltimotaudin hoidossa akupunktio voi vähentää angina pectoris-kohtausten määrää ja kestoa sekä vähentää sepelvaltimotautiin usein liittyvää ahdistusta ja masennusta. Vaikka akupunktiolla ei voida hoitaa suoraa syöpää, akupunktiota voidaan käyttää lääketieteellisten syöpähoitojen aiheuttamien sivuvaikutusten hoidossa. Akupunktio voi muun muassa vähentää rintasyövän hoidon yhteydessä kuumien aaltojen voimakkuutta, pahoinvointia ja oksentelua. Pelkkä akupainanta, johon klinikoilla voidaan potilasta ohjeistaa, on havaittu vähentävän kipua
ja niihin käytettyjen opioidien määrää. Syöpähoitojen suhteen akupunktioita käytetään usein myös perifeeriseen neuropatian hoidossa, joka on tyypillinen sivuoire monille sytostaateille. Hoito tosin kannattaa aloittaa tällöin ajoissa. Toinen tyypillinen ongelma syövän ja syöpähoitojen yhteydessä on uupumus, johon on vaikea saada apua lääkkeistä. Siihen akupunktiosta saattaa olla apua syöpähoitojen aikana ja sen jälkeen. Usein syöpähoitojen sivuvaikutuksena esiintyy erilaisia ruoansulatus- ja suolistokanavan oireita, joista esimerkiksi ummetusta voidaan helposti hoitaa akupunktiolla. Aiemmin mainitsin unettomuuden hoidosta akupunktiolla. Samalla tavalla akupunktiolla on havaittu vaikutusta myös syöpähoitojen aikaisiin uniongelmiin. Yksi kiinnostava merkitys akupunktiolle on se, että se saattaa hoitaa kemoterapiasta aiheutuvaa leukopeniaa, eli valkosolujen laskua, joka altistaa muun muassa infektioille syöpähoitojen aikana. Akupunktio voi siis auttaa kestämään syöpähoitoja paremmin. Tämä on yksi yleistyvä käyttöaihe niin Suomessa kuin muuallakin maailmassa. Ehkä yksi yleisimmistä akupunktion hakeutuvista potilasryhmistä ovat ihmiset, joilla on erilaisia toiminnallisia oireita, joihin ei liity selkeää lääketieteellistä sairasluokitusta tai joiden oireiden syy ei ole selvinnyt lääkärissä käynneistä huolimatta. Tämän tyyppisiä oireita ovat esimerkiksi erilaiset suolistoon liittyvät kivut ja oireet. Usein ihmisillä on erilaisia vähemmän vakavia, mutta elämänlaatua häiritseviä oireita, joita voi esiintyä esimerkiksi ärtyvän paksusuolen johdosta. Myös erilaisia ummetuksia hoidetaan akupunktiolla paljon. Osa niistä on enemmän toiminnallisia, joskus johonkin muuhun sairauteen tai lääkitykseen liittyviä. Myös monissa tulehduksellisissa oireistoissa akupunktio voi olla tukihoitona, kuten Crohnin taudissa tai monissa muissa autoimmunaalisissa tiloissa, kuten nivelreumassa, lääkityksen lisänä esimerkiksi kivunlievityksessä. Myös joissain kroonisissa sairauksissa, kuten keuhkoahtaumassa, voidaan akupunktiota käyttää lievittämään tulehdusta, helpottamaan hengitystä ja tukemaan muuta hoitoa. Toivottavasti video antoi laajemman kuvan akupunktion käyttömahdollisuuksista ja siitä, että kivun ja stressinhallinnan lisäksi akupunktiolla voidaan hoitaa monenlaisissa tilanteissa ja siksi myös hyvä akupunktiokoulutus on laaja ja pitkä. Kiitos ja tervetuloa tutustumaan akupunktion maailmaan. Edullista akupunktiota on tarjolla esimerkiksi Kiinalaisen lääketieteen akatemian koulutusklinikalla, joka sijaitsee Eiran sairaalan tiloissa Helsingissä. Kotisivuilta löytyy lisää tutkimuksia akupunktion käytöstä sekä tietoa akupunktiohoitajan koulutuksesta. Kiitos ja seuraavaan kertaan, jolloin tarkastelemme enemmän akupunktiokoulutuksia.